No niin, moikka taas ja tervetuloa kaikille Turvakästin pariin. Startataan jakso melkoisen hienoilla uutisilla, nimittäin Turvakästiä on tätä jaksoa äänittäessä kuunneltu jo yli 10 000 kuuntelukertaa. Eli kiitos jokaiselle teistä, ketkä olette kuunnelleet Turvakästiä. Tämä on paljon enemmän kuin mitä mä edes uskalsin toivoa. Eli kiitos jokaiselle kuuntelijalle, mahtavaa tehdä tätä teille. Turvakästistä saa myös jatkossa kertoa tutuille ja painaa myöskin sieltä Spotifysta kellonkuvaa ja seuraa nappia ja myöskin sitten arvosteluja saa jättää, niin muutkin löytää meidät. Tänään meillä on ensimmäisestä Turvakästistä tuttu vieras mukana, nimittäin jälleen ollaan saatu vieraanpenkkiin istutettua Lahden sekä Tukholman kirjeenvaihtajamme Kari Gettosyrjä Hautamäki. Karihan tosiaan työskentelee ensihoitajana Tukholmassa sekä toimii myöskin kirjailijana ja myöskin ensihoidon kouluttajana sitten myös. Karin tuoreen kirja julkaistiin myös juuri tänään jakson äänityspäivänä eli 19. päivä tammikuuta. Eli huomenna kun sitten tämän jakson kuuntelet, niin on kirja julkaistu eilen. Kirja kulkee nimellä Nyt sinä kuolet. Ja kirjan löydät kaikista hyvin varustelluista kirjakaupoista sekä sitten e-kirja ja äänikirja julkaistaan 31.1. Tervetuloa mukaan, Kari. Mitä sulle kuuluu? Kiitos ja hyvä kuuluu. Kaikki hyvin Lahdessa tänä aamuna? Lahdessa kaikki on hyvin. Lunta sataa, varmaan tullut yön aikana pari 30 senttiä ja muuten kaikki ihan talvisen näköistä, lahelaisen näköistä toimintaa. Kyllä, juuri näin. Miten nyt kun olet Lahden päässä, olet taas Tukholmasta palautunut sinne päätön, niin miltä näyttää Tukholmassa tällä hetkellä? Ainakin voisi uutisoinnin perusteella sanoa, että vauhikasta on ollut. Niin, hullummaksi muuttuu koko aika, että se ensimmäisen kirjan jälkeen niin kaikki nuo väkivallan teot ja tilastot niin muuttuu vaan pahemmaksi ja pahemmaksi. Ja, siinähän se niin kuin teema tuolle jatko-osalle, tälle tokalle kirjallekin on, että nyt sä kuolet, että se on edelleen väittäisin, vaikka itse väittäisin, että jopa niin kuin kirjana parempi kuin ensimmäinen, mutta huomattavasti hengeltään synkempi. Ja mun mielestä se kuvastaa hyvin tämänhetkistä Tukholman tilannetta. Että Tukholmassahan on ollut nyt aika paljon mediassa puhetta, tai siis Ruotsissa, niin tästä ensihoitajien turvallisuudesta, kun ei ole mitään turvavarusteita. Ja sitten myös niin kuin versus Suomeen, niin Suomessahan ensihoitajat saa hätäkeskuksesta tiedon, jos on tämmöinen varokohde, että tiedetään, että täällä tai siellä kohdeasunnossa on paikalla esimerkiksi joku tunnettu rikollinen häiriökäyttäytyjä tai jotain vastaavaa, niin ensihoitajat saa sitä tiedon, kun taas Ruotsissa yksityisyyden suoja menee niin pitkälle, että ensihoitajat ei sitä tietoa saa, ja tähän on nyt liitotkin puuttunut Ruotsissa hyvin vahvasti ja uhkasivat tuossa muutama viikko takaperin, että kaikki ambulanssit seis, mikäli tälle asialle ei tehdä jotain. Niin, mutta sille nyt ei vielä ole ainakaan tehty mitään. Ja ruotsalaisen kulttuurin tuntien niin ei tule vielä tapahtumaan pitkään aikaan. Mutta se oli ihan kiva, tai on ollut ihan kiva olla niin kuin Ruotsissakin äänessä näistä asioista, että 2-3 kuukautta sitten niin olin siellä Ruotsissa paikallisessa uutisaamussa, niin
Joo. kutsuivat kertomaan tästä ensihoitajien turvallisuudesta siellä myös, niin siitähän se on lähtenyt sitten avautumaan niin kuin julkisuudessa enemmän noin puheenvuoroja niin kuin siitä aiheesta. Joo, kyllä vain. Eli vois näin niin kuin Suomesta käsin katsottuna sanoa, että on aloitettu diskuteeraaminen ja nyt sitten prosessi vie oman aikansa, että päästään siihen tilanteeseen, että työturvallisuus paranisi merkittävästi myös ensihoitajien osalta. Diskuteeraaminen on nimenomaan, se on aloitettu. Joo, kyllä vain. Ensimmäisessä jaksossa, missä itse olit vieraana, niin puhuttiinkin jo jonkun verran tuosta ensihoitajien työturvallisuudesta ennen kaikkea siellä Tukholman päädyssä ja siellä lähiöissä. Ja muistan, että keskusteltiin siitä, että teillä ei siihen maailman aikaa vielä, eli viime vuoden puolella ollut esimerkiksi suojaliivejä saatavilla, niin onko siihen tullut muutosta? Joissain kaupungeissa Ruotsissa on, mutta Tukholma on vetänyt sen niin kuin periaatepäätöksen, että ei ole eikä tule. Okei, joo. Se on kyllä mielenkiintoinen. Joo, ei tästä ole pitkä aika. Mä olin itse asiassa, kun mä olin siellä, se oli niin kuin Nyhetsmorgon ruotsiksi niin kuin uutisaamu. Siellä olin vieraana, niin 2 päivää sen haastattelun jälkeen niin 2 ensihoitajaa ryöstettiin aseella. Niin että soitettiin ambulanssi paikalle, kun ne tuli, niin ne sitten ryöstettiin. Ja se ei ole tai niin kuin ainoa tapaus sen mun haastattelun jälkeen, että niitä on tapahtunut päälle hyökkäämisiä ja tämän tämmöisiä, niin muutama lisää. Ja. Mun 2-3 kuukautta, se oli lokakuussa se haastattelu, 3 kuukautta sitten, että kyllä se niin kuin muuttuu pahemmaksi. Ja sitten just siellä Södertäljeessä, mistä mä oon kirjoittanut paljon, varsinkin ekassa kirjassa. Niin. Mutta jostain syystä edelleen Ruotsissa se ajatustapa, tai Tukholmassa ainakin se ajatustapa on se, että nämä pitäisi niinku diskuteeraamalla hoitaa nämä asiat. Se on kiva jutella, kun ei ole poliisia apuna ja ase osoittaa ohimoa, niin kyllä. Koita siinä ääniväristen jutella, että mitä siis puhutaan nämä asiat halki. Joo, just näin. Ja joo, kun varsinkin kun tietää, että vastapuoli ei ole tullut diskuteeraamaan, vaan siellä ollaan sitten jo tekemisen vaiheessa. No, se on just näin. No joo. Niin just niin kuin mä tuossa sanoin, että niin kuin nämä tapahtumat ja tämmöinen kulttuuri ja niin kuin työympäristö, niin mun mielestä se tulee niin kuin aika hyvin esille, erittäin hyvin mun mielestä, kun tässä tokassa kirjassa, että kyllä se on synkempi kaikella tapaa. Kyllä. Kuin ensimmäinen. Joo, ja kyllä se ainakin näin kun en toista kirjaa vielä kerinnyt lukemaan, mutta tarkoitus olisi, että kirjakauppaan tänään päädyn tuon kirjaa hankkimaan, niin kyllä toi nimi ainakin on vähän enteilee sitä, että ensimmäisessä on vähän sitä toivon kipinää, että et sinä kuole vielä, ja nyt mennään sitten jo siihen seuraavaan steppiin, eli nyt sinä kuolet, eli kyllä se varmaan hyvin avaa myös sitä kirjan teemaa ja sisältöä sitten sitä kautta myös. Joo, ja sen haluan vielä sanoa, että mähän olen nyt irtisanoutunut, että mä helmikuussa aloitan muualla hommat, niin mä en todellakaan meidänkään firmastani ole ensimmäinen ja ainoa, joka on irtisanoutunut nyt tässä ihan lähiaikoina. Että on todella paljon niin kuin ammattitaitoista porukkaa lähtenyt menee juuri sen miksi sitä nimittäisi, työympäristön vuoksi. Joo, kyllä. No joo, toi on tietenkin, että jos ei se työturvallisuus ole kohdillaan, niin se vaikuttaa siihen työhyvinvointiin, työssä jaksamiseen, että vaikka työkaverit olisi maailman parhaita tyyppejä ja työssä sinänsä viihtyisi, mutta jos ei sitä olonsa koe turvalliseksi siellä, niin eihän kuitenkaan yhdessäkään työsopimuksessa varmastikaan tarjota myös mukaan sitä sankarin viittaa ja sitä, että tarvitsee laittaa henkensä alttiiksi jokaisessa työtehtävässä ja pelätä se oman henkensä puolesta. Varmasti vaikuttaa. Joo, ei se ole enää se raha-arvosta. Kyllä. Ja mikä tässä on nyt sitten hauskinta, niin mä siirryn nyt vähäksi
aikaa Pohjois-Ruotsin semmoiseen pikkukylään ja liksatkin nousi siitä huolimatta. Että mun mielestä niin kun se Tukholma se, niin kun sairaanhoitajana, ensihoitajana, niin ei ole enää sen raha-arvosta. Kyllä vain. No joo, se kuulostaa että työympäristö muuttuu hyvinkin radikaalisti. Että jos tälleen Suomen näkövinkkelistä peilaa, niin etelässä aika hektistä varmasti sairaanhoitopiiriä, mutta sitten kun päädytään tuonne pohjoiseen, niin siellä se kiire häviää siinä arjessa ja työssäkin. En tiedä, onko se niin kuin asenteesta kiinni vai mistä mahtaa johtua, mutta tuntuu, että ainakin pohjoispäädyssä Suomeenkin on paljon lepposampaa tekemisen meininkiä, vaikka yhtä kiire oiskin tai muuta. Niin, mutta tuosta kun tässä on nyt ollut niin kuin uutisointia, varsinkin tuosta Uudeltamaalta tästä jengitymisestä ja näitä. Joo, totta se on, että toistaiseksi on kyllä niin kuin, vielä niin kuin rauhallisempaa. Tuossa viimeiset tilastot niin kuin viime vuodelta näytti näihin niin kuin jengiampumisten kuolimäärien osalta, niin vuonna 2022 niin Norjassahan oli niin kuin 4 kuollutta, Tanskassa 4, Suomessa 2 ja Ruotsissa 64. Mutta siihen ei kannata mun mielestä niin kuin Suomessa tuudittautua siihen, että vielä toistaiseksi on kuitenkin rauhallisempaa, koska jos mietitään Tukholman tämänhetkisen, toistaiseksi Tukholman pahimman jengisodan alkua, mä kirjoitin tästä niin kuin historiaa aika paljon, tai jonkun verran siitä, siinä tokas kirjassa, niin tämä on saanut kunnolla alkunsa alle 8 vuotta sitten, heinäkuussa 15 yhden Forex-toimiston ryöstöstä. Se tilanne, mikä tänä päivänä on. Ja kun mietitään 8 vuotta, se on hyvin lyhyt aika ja se menee nopeasti. Ja se on pienestä lähtenyt liikenteeseen, että niin kun, kyllä siihen niin kun siinä mielessä mun mielestä pitää suhtautua vakavasti niin kuin niihinkin lompakkoryöstelyihin ja tämmöisiin, mitä Helsingissä tai jossain Stacella esimerkiksi tällä hetkellä tapahtuu, niin ne hyvin nopeasti eskaloituu, että kun ne on useimmiten nuoria kundeja, ja jos mietitään lääketieteellisesti, niin aivot kehittyy oikeasti vielä yli 20-vuotiaana. Kyllä. 21, joidenkin kohdalla jopa 24-vuotiaana vielä niin kuin aivot kehittyy, niin nämä on sitten nämä kundit siellä, jotka siellä riehuu ja potkii ja ryöstelee toisiaan, niin voidaan hyvällä omatunnolla sanoa, että ei kunnolla sen ikäiset ihmiset välttämättä tajua niiden tekojensa seurauksia niin kuin pitkällä tähtäimellä. Jos mä teen nyt näin, niin mitä se tarkoittaa 50 vuoden päästä. Kyllä. Ja tämmöiset niin kuin häiriökäyttäytymiset, niin kuin jengiytyminen, tämmöinen katuvandring, miksikä se, onko se roadmaneiksi nimitetään? Kyllä. Niin ne hyvin nopeasti eskaloituu sitten ihan isojen poikien juttuihin, missä sitten alkaa kuolee ihmisiä. Ja niin kuin mä sanoin, että tämä niin kuin toistaiseksi Tukholman pahin jengisota sai alkunsa alle 8 vuotta sitten, heinäkuun 22. päivä 2015. Ja tilanne on nytten alle 8 vuodessa se, että nämä taistelevat jengit on viime vuonna pelkästään tappanut 64 kappaletta. Se on kyllä todella hurja määrä ja ymmärrän ja niin kuin näen hyvin, mitä haet tuossa takaa. Eli ennen kaikkea semmoinen niin kuin lumipalloefekti, että lähtenyt loppujen lopuksi aika pienestä jutusta. Ja nyt sitten tämän Forex-ryöstön jäljiltä, niin eikö siitä muodostunut sitten 2 jengiä, eli oliko se Dirt Patrullen ja oliko se Shottas se toinen? Joo, Shottas ja Dirt Patrullen ja nythän se on, niin kuin Einarihan murha, se räppärikin, niin sehän liittyi myös näihin jengeihin. No joo, mutta että niin kuin lyhyessä ajassa saattaa eskaloitua hyvinkin pahaksi, ihan totaalisodaksi. Että
Se on hyvä pitää mielessä ihmisten, kun puhuu näistä. Kyllä. Ja nuori jätkiä, siis 200 tonnia ne saa sitä Forexin ryöstöstä, niin eihän se oikeasti, kun se jaetaan niiden keikalla olleiden kesken, niin eihän se ole summa eikä mikään 200 tonnia. Ja nyt, niin, en mä tiedä, ne jotka nykyään on niissä jengissä ja ampuilee tosiaan, tuskin heillä on edes niinku käsitystäkään siitä, että mistä kaikki sai loppupeleissä alkunsa. Mä en tiedä, mutta että pikkusummista puhutaan ja isojen poikien leikkejä, että valitettavasti. Kyllä. Ja eikö tässä ollut myös niin kuin muistelin, että ollaan sunkaan puhuttu ihan kirjastakin sitä lukenut silloin, kun ekan kirjan julkaisit, niin eikö se ollut vielä niin, että siinä oli semmoinen keissi taustalla, että tämä oikeastaan lähti siitä, että yksi jättäytyi pois, ja sitä sitten harmitti, kun kaverit sai rahat ja hän ei. Ja sitten alkoi tämmöinen niin kuin kostonkierre lähtemään koko ajan eteenpäin, ja sitten lumipallo vaan kasvoi siinä matkan varrella isommaksi. Joo, se on just näin, että se yksi jätettiin ulos, ja se suuttui sitten siitä, että hänet jätettiin siitä keikasta ulkopuolelle, niin se ampui semmoisen lapsuuden kaveriinsa, ja tämän ammutun kaverit sitten seuraavana päivänä kosti tälle toiselle kundille, ja sitten niin kuin omaiset vanhemmat, kukaan ei uskaltanut puhua viranomaisille mitään kostopelossa, ja siitä se on lähtenyt sitten perhosefektiivillä niin kaaokseksi, niin kuin se kaaosteoriakin puhuu asiasta. Kyllä. Miten minkä kokoisia nuo jengit tänä päivänä sitten on? Ne on aika pieniä porukoita vissiin kuitenkin ollut siinä vaiheessa, kun ne on 8 vuotta sitten lähtenyt käyntiin. Että se on ollut niin kuin, että kaveruksia jakaantunut sitten 2 porukkaan, jotka on sitten voinut kostaa toisillensa, niin millaisista määristä puhutaan, jos ajatellaan yksittäisten jengiä ja sen kokoa? Mä en tarkkoja tilastoja tiedä, että varmaan googlettamaan valitettavasti, niin mä en tiedä, että kuinka paljon jäseniä on molemmissa jengeissä, niin tarkkaa määrää en osaa sanoa. Kyllä. Nämä on levinnyt niin kuin sieltä Tukholmasta niin koko Ruotsiin, niin. En tiedä, varmaan jotain Ruotsin poliisitilastoja googlettamalla löytäisi. Joo, kyllä vain. Miten pakko kysyä, kun mainitsitkin vähän tuosta Suomen tilanteesta, ja tietenkin meillä nyt voisiko sanoa pienimuotoisesti tai on havaittu jo vähän samankaltaisia merkkejä tuosta jengiytymisestä, ja tämmöisiä ensimmäisiä NS-jengioikeudenkäyntejäkin on ruvettu jo käymään. Eli puhutaan siitä Milan Jaffin keissistä ja heidän porukoidensa vastakkainasettelusta ja siitä johtuneesta rytinästä. Niin miten sä itse näet, kun olet pitkään kuitenkin ollut Tukholman päädyssä, niin miten sä näet tuon Suomen tilanteen kehkeytymän tästä? Niin kuin mä sanoin, nuori jätki, josta niin kuin, aika paljon egot, koston kierre, ego ja tämmöiset pelaa suurempaa roolia kuin varsinainen bisneksen teko varmasti. Toki siellä niin kuin huumeita myydään ja niin sanotusti voisi varmaan niin kuin nimittää jonkun tasoiseksi liiketoiminnaksi, mutta että näillä roadmaneilla en usko, että on semmoisia rahasummia vielä taskussa, että ne olisi niin kuin tappojen ja murhien arvoisia. Mä uskon, että se on paljon se ego ja ikä, kostonkierre, jne, joka mä sanon, että se on ainakin riski on suuri ton ikäisillä, että ne eskaloituu hyvinkin lyhyessä ajassa hyvinkin pahoiksi jutuiksi. Ja en osaa sanoa, enkä varmuudella tietenkään lähde ennustamaan mitään, mutta että riskit on ilmassa ja suuret. Kyllä. Joo, kyllä mä rupesin tuossa just sun puheenvuoron aikana miettimään itseäni 20-vuotiaana nuorena miehenä. Ja kyllä ainakin itse muistan hyvin siltä ajalta, että tuli varmasti tehtyä hyvinkin niin kuin impulsiivisia päätöksiä. Ja
elettyä tavallaan sitä sen hetkistä tilannetta miettimättä hirveästi, että nyt kun mä teen tämän päätöksen tunnekuohussa, että miten tämä vaikuttaa tulevaisuudessa. Versus sitten taas, nyt kun mennään 30 paremmalla puolella, niin nyt ehkä osaa jo siinä päätöksentekovaiheessa ottaa hetken happea ja miettiä, että miten tämä vaikuttaa jatkossa, jos mä teen tämän päätöksen, että mikä on se tulevaisuus sitten sen jälkeen. Ja uskoisin, että sitäkin kautta pystyy ehkä tekemään jo vähän parempia päätöksiä. Se on just näin, niin kuin sanoin, niin se niin kuin täysi-ikäisyyden raja nykyään Suomessa on 18. Ja sitä tuskin nyt tarvitse lähteä muuttamaan. Sitä tarkoitan, mutta että siitä huolimatta niin lääketiede todistaa, että niin aivot kehittyy vielä tuolla 21-24-vuotiaana jopa. Niin kun näin on, niin silloin voidaan hyvällä omatunnolla sanoa, että välttämättä 18-vuotiaskaan ei vielä täysin ymmärrä tekojensa seurauksia. Ainakaan pitkällä tähtäimellä, 5-10 vuoden päähän osaa välttämättä ajatella. Kyllä. Niin se on sitten riski, kun sen ikäiset kuitenkin sitten, kun ne pyörii niissä jengeissä, niin kuin mä sanoin, siellä on se ego-maine, kostonkierre, niin kuin tämä jengikulttuuri, niin se vie helposti sitten mennessä ja hupskeikkaa joku kaunis päivä, niin onkin tullut tehty sitten jotain, joka on jo peruuttamaton. Kyllä. Joo, ja varsinkin toi niin kuin jengiytyminen ei välttämättä tarvitse olla mikään niin kuin rikollisjengikään tai rikoksia tehtaileva porukkakaan, vaan jos miettii ihan omallekin kohdalle parikymppisenä omaa kaveriporukkaa. Ja sitten jos ajatellaan, että siinä on suurin osa kuitenkin niitä parinkympin molemmin puolin olevia kundeja ja kimmoja, mitä siinä porukassa sitten mukana on ollut, niin kyllä siitä voisi aika nopea taas tehdä semmoisen johtopäätöksen, että joukossa tyhmyys myöskin tiivistyy. Että joku keksii sen kuningasajatuksen ja sitten lähdetään yhdessä toteuttaa ja sitten mietitäänkin jälkeenpäin, että ei itse, että ei tämä nyt hirveän järkevä homma ollut. Joo, ei viitti sitä ruveta käymään läpi omasta Kyllä, just näin. Joo, sä oot kuitenkin sen verran nuori mies vielä, niin ei ole välttämättä rikokset vanhentunut tässä tapauksessa. Mietin, että onko ne jo vanhentunut ne rikokset, mutta ehkä ne on. Kyllä, just näin. No joo, ollaan vähän päästy keskustelemaan jo tuosta jengi-ilmiöstä ja Tukholman tilanteesta ja vähän avasitkin jo tulevaisuuden suuntaan, eli Pohjois-Ruotsiin, niin uskallatko jo tässä vaiheessa kertoa, että minne päin siellä olet menossa ja mitkä hommat siellä odottaa? Mä oon nyt tehnyt semmoisen periaatepäätöksen, että mä en liian tarkasti enää kerro, missä mä oon töissä, mutta siis tää some ja kaikki näissä tiedot. Joo, kyllä. Niin mä yritän vähän paremmin suojella yksityisyyttä, niin varsinkin duunit ja nämä. Mä voin sen sanoa, että mä jatkan alalla jonkun aikaa. Kyllä. Tässä on vähän tämmöinen siirtymävaihe mulla menossa tällä hetkellä elämässä. Mulla alkaa pari projektia tässä pian, jotka liittyy TV-hommiin, mutta mä en saa niistä puhua vielä julkisesti oikeastaan vielä mitään. Okei. Kunnioitetaan sitä, eli jätetään meille ja meidän kuuntelijoille sitten mielikuvitukselle vielä varaa, eli voidaan sitten miettiä, että onko Kari esimerkiksi Tanssii tähtien kanssa Ruotsi-versiossa vai mitähän muita siellä voisi olla. Mä en tiedä. Varmasti. Se on mun lupaus. Yhtäkään Tosi TV ei lähde ikinä. Se on ihan sama paljon mulle maksettaisiin. Niin yksikään Tosi TV-sarja ei ole mun juttu. No joo, ymmärrän. Joo, varmasti sitten huomenna joku lähetkö selviytyjiin tai jonnekin. Mutta ne ei ole mitään Tosi TV eikä Tanssi tähtien kanssa juttuja. Joo. Tästä tuli mieleen edellisjakson vieras itse asiassa. Lehtosen Janne oli toista kierrosta mukana nyt sitten Turvakästissä. Se olisi itse asiassa mielenkiintoinen, jos saadaan sut sinne ujutettua, jos sieltä uutta kautta tulisi.
Se voisi olla ehkä semmoinen formaatti, mihin sä lähtisit. Mä katsoin muutaman jakson, ja kyllähän on itse asiassa se Jannen tähdittämä sarja, niin tämmöisiä, niin kun puhutaan tosi TV:stä, niin olihan se ihan, mitä niin kuin TV:kin kautta katso, niin vaikutti olevan ihan HC-meininkiä. Että sikäli on kyllä ihan mielenkiintoista niin kuin testata itseään niissä olosuhteissa. Mutta, että mä tekisin sen siinä sarjassa TV:ssä, niin ei. Kyllä. Joo, mulla on aika lailla samanlainen fiilis, että olisi ehkä ihan kiva päästä tolleen piiskattavaksi niihin tehtäviin ja siihen kurjuuden maksimointiin, mutta se, että sen tekee kameroiden edessä, niin se vaatisi jo jotain muuta. En tiedä, mikä se jokin muu on, millä saisi siihen mukaan, mutta joo. Niin, mutta niin periaatteessa just se itsensä äärirajoille ja testaaminen, varsinkin nyt kun on 41-vuotias ja tämmöinen jonkunnäköinen keski-iän kriisi alkaa nostaa päätänsä ja huomaa peilistä, että ei ole enää 20-vuotiaan vatsalihakset, niin oikeastaan ollenkaan enää vatsalihakset, niin olisi niin kuin kiva päästä testailemaan ja näin poispäin. Kyllä. Joo. Joo vain. No hei, me jäädään mielenkiinnolla odottaa, että mihin ura urkenee. Voitaisiin itse asiassa tuosta tänään julkaistusta kirjasta vielä vähän keskustella kanssa tässä vaiheessa. Kerroit tietenkin, että se sävy ja teema on hyvin paljon synkempi kuin tuossa ekassa, niin pystytkö tässä vaiheessa liikaa spoilaamatta avaa, että millaisia keissejä siellä sitten tulee vastaan? Olihan tuossa ensimmäisessäkin aika paljon vauhtia, vaarallisia tilanteita ja ampumistapauksia ja muuta. No joo, siellä on, olikohan 3 vai 4 ampumistapausta. Sitten on muutamia ihan tavallisia keikkoja, jotka ei liity rikollisuuteen millään tavalla, mutta niin kuin, ne on muuten niin kuin ihmiskohtaloina mun mielestä. Ainakin kosketti mua ja päätin sitten kirjoittaa ne ylös. Sitten on, sanotaan näin, että kuolema on yksi niin kuin hyvin kantava teema. Ja sen takia se on tosiaan, nyt sinä kuolet, niin on nuorta, vanhaa, miestä, naista, äitiä, isää, niin kyllä siinä niin kuin, ja hyvin mun mielestä, mikä mun mielestä on niin kuin, tai muhun on kosketti, miksi mä oon kirjoittanut, niin on tämmöisiä yksi perheenäiti hirttäytyi omaan takapihan omenapuuhun. Oli tunti aikaisemmin laittanut lapset päiväkotiin isän saattamana ja sen jälkeen käveli takapihalle ja hirttäytyi, jotka liittyy oletettavasti aika paljon näihin niin kuin tämän hetkiseen maailmantilanteeseen, hintojen nousu, ekonominenkin kriisi, inflaatio, sähköhinnat, ruoahinnat, huoli sodista. Ja sitten meillä on tämä niin covid siellä taustalla, joka on koetellut ihmisten ja perheiden mielenterveyttä. Niin semmoisia todella mun mielestä surullisia kohtaloita ja päätöksiä, Kyllä. mitä ihmiset on tehnyt oman elämänsä niin osalta. Kyllä. Joo, toi on kyllä, jos miettii, että kuinka haastavaa ajanjakso ollaan menty, että nimenomaan just pari vuotta eka pandemian parissa ja sitten alkaa täysmittainen sota Euroopassa ja näin, niin on se varmasti ollut tosi kova monen mielelle ja tietenkin, niin kuin sanoit, että kun kaikki kustannukset noussut ja ihmisellä on rahat vähissä ja näin, niin kyllä se varmasti nostaa päätänsä se pahoinvointi yhteiskunnallisestikin ja sitten tulee näitä tapauksia valitettavasti. Kyllä, ja mun mielestä mikä oli ihan niin kuin tavallaan opettavaista huomata, että toi sotakin kun syttyi ja Ruotsissa kun on maahanmuuttajia huomattavasti enemmän kuin Suomessa, ja osa ainakin heistä on lähtenyt
tai tullut Ruotsiin jonkunnäköisen, tai pakoon jonkunnäköistä sotaa tai vainoa tai anyways. Niin sota kun alkoi, niin kuinka paljon räjähti käsin nämä tämmöiset niin kuin ongest, siis niin kuin tämmöinen niin kuin ahdistuskeikat. Kyllä. Ja nimenomaan näillä niin kuin maahanmuuttajataustaisilla lähiöissä, koska osa heistä on tosiaan tullut Ruotsiin pakoon kotimaastaan niin kuin sotaa tai jotain tämmöistä. Ja se pelko taas, että tuleeko se sota, leviääkö se sota nyt Ruotsiin asti, niin kyllä siellä huomasi, että niin kuin ihmiset, vaikka ne on elänyt vuosikymmeniäkin niin kuin rauhallisessa maassa, 20-30 vuotta, niin kuinka ne vanhat muistot ja pelot tulee niin kuin saman tien pintaan. Että niin kuin, se on kyllä hyvä tiedostaa sekin, että, niin kuin, että vaikka sä olisit jo 10 vuotta elänyt rauhassa Ruotsissa tai Suomessa, niin ne hyvin nopeasti tulee ne traumat ja muistot kyllä pintaan sieltä. Kyllä varmasti, ja nimenomaan se, että niin kuin sanoit, että ollaan lähdetty sieltä omasta kotimaasta pakoon sotaa tai konfliktia tai vainoa tai muuta. Ja nimenomaan sitten, että ollaan päästy rauhalliseen maahan ja ollaan tavallaan saatu aloitettua se elämä uudestaan ja alusta. Ja sitten alkaakin lähiympäristössä tommoinen täysmittainen sota, niin kyllä se varmasti herättää niissä ihmisissä hyvin vahvoja traumoja pintaan. Joo, ja sen takia itse asiassa se on hyvä. Tukholmassahan meillä on noita psykiatrisia ambulansseja, koska niin jos mä tuun tai kun menen semmoiseen kämppään, missä on ongest, niin eipä niin perusensihoitajalla hirveästi siihen ole annettava kuin oma persoona. Mutta niin, mä veikkaan, että Suomessa myös tulee tulevaisuudessa räjähtämään käsiin psykiatrisen ambulanssin tarve. Ja nyt on muutamissa kaupungeissa vissiin startattu tämmöisiä prokkiksia testejä, että miten ne toimii ja näin. Mutta veikkaan, että tulevaisuudessa psykiatristen sairaanhoitajien tarve kentällä, niin sanotusti ensihoidossa, tulee kasvamaan räjähdysmäisesti. Kyllä. Joo. Itse asiassa nyt kun otit kiinni, niin näin muistelin, että olen uutisointia lukenutkin, että ainakin muutamissa kaupungeissa nyt on näitä psykiatrisen puolen palveluita tarjolla ambulansseja. En nyt muista, meneekö ne täälläkin sitten ihan psykiatrisena ambulanssina vai mikä siinä mahtaa olla homman nimi, mutta hyvä, että tarjotaan sitä palvelua, koska niin kuin sanoit, että yksittäinen ensihoitaja, niin joo, kyllähän niin kuin pystytään toimimaan siinä, mutta sitten kuitenkin, että onko semmoista riittävää asiantuntemusta ja osaamista siihen tilanteeseen, niin ei välttämättä, koska ei ole erikoistuttu nimenomaan just siihen. Just näin. Joo, toi on kyllä mielenkiintoinen. Miten muuten, jos ajatellaan ylipäätänsä, en ole hirveästi Ruotsin mediaa seurannut tässä nyt sanotaan viimeisen vuoden aikana, muuten kuin mitä välillä jotain uutisotsikoita vastaan tulee niin millä tavalla Ruotsissa reagoitiin tähän kaikkeen? Onko se suhtautuminen ollut niin kuin tuohon Ukrainan tilanteeseen ja siihen sotaan samanlaista, vai onko se ollut varovaisempaa, vai millaista se on ollut se yleinen ilmapiiri ja uutisointi siellä Tukholman päässä? Mun mielestä se uutisointi on ollut vähän iisimpää, no isossa kuvassa iisimpää, ja ihmiset on myös suhtautunut mun mielestä siihen iisimmin kuin Suomi ja suomalaiset, mutta tästä kun ollaan juteltu ruotsalaisten kollegoiden kanssa, niin se perustuu aika paljon siihen, että Suomi on kuitenkin kilpenä, geopoliittisesti kilpenä siinä edessä. Että jos mietitään, että uhka on nyt se Venäjä, niin, kyllähän ruotsalainen tiedostaa sen, että Suomi edelleen, halus tai en, niin on siinä välissä kilpenä. Ja sen huomaa. Siitä on tullut vähän vitsikin, että no
what the fuck, Suomi on siinä edessä, että ei heidän tarvitse ressa. Ja näinhän se on perinteisesti aina ollut. Mehän ollaan ruotsalaisten puolesta tapettu hakkapelitot ja puoli Eurooppaa heidän puolesta. Kyllä. Mutta ja edelleen se jatkuu, että jos sota niin leviäisi, niin onhan se totta, että Suomi on siinä Ruotsin ja Venäjän välissä kilpenä edelleen. Ei kyllä. Siitä pääse. Tätä maantietoa on vaikea muuttaa. Joo, kyllä. Ja sitten tietenkin, kun meilläkin Suomella on se oma historiamme Venäjän kanssa, toki onneksi sitten, jos ajatellaan vaikka talvisodankin tapahtumia siinä mielessä, niin aika vähäisesti saatiin loppujen lopuksi apua ulkopuolelta, ja sekin vähäinen apu melkein tuli Ruotsista, että suuri osa vapaaehtoisista, ketä Suomen puolesta taisteli, niin oli Ruotsista. Joo, ja nekin varmaan oli jollain tapaa suomalaisia juuri varmasti. Voi hyvin olla. Ottihan ne sotalapsia ruotsalaiset, mutta that's it. Joo, kyllä vain. No hei, siinä oli vähän tulevaisuuden suunnitelmia tämän hetken tilannetta ja peilattiin maailmantilannettakin nyt sitten tähän kaikkeen. Me voitaisiin melkein tehdä niin, että hypätään seuraavaksi Kysy linkkarissa -osion pari, jolla on saatu sieltäkin ihan hyviä kysymyksiä taas mukaan. Ja voitaisiin lähteä tulittamaan sitten seuraavaksi niitä. Eskelisen Jussi taas aktiivisena ollut mukana Kysy linkkarissa -osiossa. Ja itse asiassa vaikka nimi onkin Kysy linkkarissa, niin nämä taisi tulla Instagramin puolelle. Mutta Jussi kysyi Ruotsin tilanteeseen liittyen, että onko jengitilanne Ruotsissa hallinnassa vai onko odotettavissa, että se pahenee? Pahenee, kunnes kaikki kuolee. Joo, eli loppuun saakka. Millään tavalla hallinnassa. Kyllä. Joo, ja muistaakseni sanoit viime jaksossa siitä, että niin kun, siellä oli ylilääkäreitä ja muita päättävässä asemassa olevia maininnut siitä, että pitäisi poikkeustila julistaa, koska tämä meinaa lähteä niin pahasti hanskasta, niin tilanne on vissiin edelleen sama. Tilanne on edelleen sama, ja niin kuin mä sanoin, että se on pahentunut vaan, että oliko hetkinen, paljon se oli 21, vuonna 2021 kuolleita oli noin, olisiko ollut 47? Joo. Näihin jengisotiin liittyen. Ja nyt 64. Niin tämä, jos samat, ja todennäköisesti tulee jatkumaan sama trendi. Ja nyt tämän vuoden ensimmäisten viikkojen aikana se on jatkunut. Nyt on jopa pommeja räjähdellyt tyyliin joka viikko. Sen lisäksi ne ampumiset. Onko toissapäivänä, niin siinä Södermalmilla ihan Tukholman keskustassa räjäytettiin kokonainen ravintola parhaimpaa ruuhka-aikaa. Ja niin pahemmaksi menee. Kyllä. Joo, tuosta on itse asiassa Suomessakin uutisoitu aika paljon, että on ollut noita räjähdyksiä ja ammuskeluja jotenkin niin kuin ekstra paljon, että mennään nyt kuitenkin melkein 2 tai 3 viikkoa tässä, mitä nyt mennäänkään tammikuun alkuun ja niin kuin hirveä härdelli päällä jo heti alkuvuodesta. Joo, ja nyt ne viime vuoden tilastot, niin yli 1,3 tarkka luku ampumista joka päivä. Joo, se on kyllä tosi hurjaa tilastoa, ja sitten mietitään, että kuitenkin kun se kohdistuu varmaan suurin osa sinne niin kuin Tukholman läänin alueelle, eikö näin? Niin. Joo, siis niin kuin, ja Södertäljehän on yksi tosi paha paikka kans, niin puhutaan Södertäljen mafiasta, niin kyllä sehän on tavallaan lasketaan, vaikka se ei ole Tukholmaa, mutta siihen niin kuin suur-Tukholmaa lasketaan, että se on niin kuin suburban Tukholman tämmöinen niin kuin esikaupunki. Niin kyllä. Joo vain. No joo, sitten Jussilta tuli toinenkin kysymys, ehkä vähän pääsit vastaamaan siihen, mutta jos on Jussille jotain henkilökohtaista vastausta antaa tähän seuraavaan, niin ei 2 ilman 3, eli mitä seuraavaksi, eli ainakin oli suunnitteilla se, että sinne pohjoisempaan Ruotsiin sitten hommiin seuraavaksi ja muita projekteja siihen sitten lisäksi. Pakko kysyä sen verran, että nyt kun toinen kirja tuli, niin tuleeko 3 mahdollisesti jossain vaiheessa? Joo, ja saattaa tulla 4. Että mulle tuli yhteydenotto Ruotsista vankilasta
tänne hetken yhdeltä niin kuin kuuluisammalta ruotsalaiselta rikolliselta. Se on tämmöinen aika niin kuin tosielämän, oikeasti tämä Breaking Bad kultapoika, niin kuin jokaisen äidin unelmavävy, mutta hänellä oli velkoja ja päätti sitten niin kuin ruveta niin kuin levittää ja myymään huumeita, ja joka päätyi sitten siihen, että vähän myöhemmin niin silloin oli Ruotsin suurin tämmöinen niin kuin huumetehdas. Ja mikä tässä on niin kuin mielenkiintoista se, että nämä kundit oli sitten ostaneet niin kuin tämmöisiä käytöstä poistettuja ambulansseja, vanhoja ambulansseja, jotka oli vielä ambulanssin väritykset ja näin poispäin. Joo. Ja alkuun näitä ambulansseja salakuljetukseen, joka on mun mielestä hirveän niin kuin fiksusti ajatellut, koska niin kuin, jos ei niin kuin tiedä, jos ei pyöri alalla, niin eihän sitä hirveästi kiinnitä alkuun huomiota ambulansseihin. Niin kuin mä sanoin, ne ambulanssin väritykset ja näin, niin ne pystyi jonkun aikaa niin kuin huijaa viranomaisia silläkin. Mutta tämä oli tosi mielenkiintoinen yhteydenotto, että niin kun, tämä kundi sanoi, että oli nähnyt mun haastattelu siellä Nyhetsmorgonissa, ja sitten ei ymmärrä, siis täysin ruotsalainen, ihan kantaruotsalainen. Niin oli sitten YouTubessa nähnyt jotain mun haastatteluja, niin sitten totesi puhelimessa, että niin kun tyyppinä, vaikka ei ymmärrä sanaakaan näistä suomenkielisistä haastattelusta, niin hänen mielestä tyyppinä olisin silti semmoinen, joka sopisi hänen kirjansa, elämänkertansa kirjoittajaksi. Kyllä. Ja tämä on nyt niin kuin vielä alkutekijöissään, mutta niin kuin suunnitellaan, että miten tämä niin kuin toteutetaan ja yhteydenpito. No toki toinen on melkein loppuelämänsä vankilassa, niin, tai ainakin vielä pitkään ja näin poispäin. Se toteutus pitää suunnitella eri tavalla kuin mitä mä oon kirjoittanut nämä 2 ensimmäistä. Kyllä. Ja sitten 4. mulla on idea tuosta Södertäljen sodasta, siis kun suomalaisethan tuossa 60-70-luvulla ruletti Södertäljen alamaailmaa. Ja sitten kun syyrialaisia alkoi myöhemmin tulla lisää, niin siellä alkoi, ja niin kuin sankoin joukoin, niin alkoi tämmöinen alamaailman sota Södertäljessä, jonka sitten syyrialaiset sitten niin kuin voitti niin sanotusti. Niin mä haluaisin istuttaa jonkun vanhan konnan, syyrialaisen ja suomalaisen niin kuin samaa pöytää ja tiedätkö, laittaa nauhuri päälle, että aloittakaa ja sitten kirjoittaa se koko tarina. Ja, joka sitten ehkä tavallaan niin kuin päättyisi, mä oon suunnitellut niin, että se päättyisi siihen, mistä mun ensimmäinen kirja alkaa. Että se olisi tavallaan, että se olisi niin 3. kirja tähän näihin mun 2 jatkoksi, mutta kuitenkin se olisi se niin kuin ensimmäinen niin sanotusti. Kyllä, eli tavallaan ympyrä sulkeutuu siihen. No joo, se voisi vaikka nimetä onneksi olkoon, se oli poika tai jotain. Kyllä. Sen verran pakko kysyä itse, kun en ole ikinä kirjaa kirjoittanut, niin oliko toisen kirjan kirjoittaminen helpompaa kuin tuo ensimmäinen? Oli helpompaa, huomattavasti helpompaa. Kyllä niin kuin kirjoittajana jollain tavalla on kehittynyt. Ja se oli ihan yhtä helvettiä se eka kirja kirjoittaminen siinä mielessä, että mä soitin 5 minuutin välein mun kustantajalle, että niin kuin, mitä mun pitää tehdä. Ja kaikilla meni hermot, itselläkin meni hermot. Mutta tämä niin toka kirjan kirjoittaminen ihan selkeästi, niin kuin, kun tietää, on tavallaan tuttu sen prosessin kanssa, että miten se koko kirjan kirjoitusprosessi etenee, mitä kustantaja voi jeesata siinä matkan varrella ja näin, niin huomattavasti helpompi. Edelleenkään sillä mun tekstillä mä en tule voittamaan minkäännäköisiä Finlandia-palkintoja, että niin kuin äidinkielellisesti niin se, tai niin kaunokirjallisuutta se ei varsinaisesti ole. Et se on tämmöinen niin kuin, se on niin kuin
raakaa, totisinta totta ja aika paljon sensuroimatonta, pois luettuna nämä niin kuin tietosuojajutut, jotka mun täytyy ottaa huomioon. Kyllä. Mutta, aivan selkeästi niin kirjoittajana kehittynyt. Ja mun mielestä, ei vaan mun mielestä, jopa kustantaja sanoi, että tämä toka on parempi kirja, mutta mikä niin kuin on mielenkiintoista sitten, että miten yleisö sanoo, että sitähän on vaikea ennustaa, että vaikka kirja on ammattilaisten mielestä parempi, niin mitä sitten yleisö on mieltä, niin se jää vielä arvotukseksi. Kyllä. Joo, täytyy sanoa, että sullahan ensimmäinen kirja pitkään oli esimerkiksi tuolla e-kirjojen puolella, niin huomasin, että BookBeatissä ja Netflixissä, kun tuolla Next Storyssa ja Storytellissa, mitä näitä on, me oikeastaan kaikessa keikuttiin siellä top-listoilla pitkän pätkän, ja varmasti olet saanut paljon palautetta, niin millaista se palaute oli ensimmäisestä kirjasta? No siis kaikki mulle päin tullut palaute on ollut positiivista. Että niin kukaan ei ole slaidannut DM:ää jotain niin aivan HC-shaissee. Mutta sitten jos menee nettiin lukee, niin kyllä kaivamalla löytyy totta kai niin kuin katkeriakin kommentteja ja näin, mutta mä en enää jaksa, tiedätkö, että siitä tulee vaan paha mieli. Varsinkin jos se ei ole millään tavalla niin kuin, tämmöistä niin kuin, mikä se on, niin kuin rakentavaa feedbackia. Kyllä. Et jos meillä meinasi ääni kadota hetkeksi, mitähän meille tapahtui. No niin, nyt jes. Hyvä. Joo, nyt saatiin Karin takaisin äänen. Ollaan tosiaan etäyhteyksien varassa, niin pieni hiljaisuus tuli siihen väliin. Eli tosiaan sanoit siitä, että rakentavaa palautetta ei juurikaan sieltä löydy kun lähtee kaivamaan. Niin. Joo, ja varsinkin, no some on some, että teet niin tai näin, niin aina totta kai tulee myös sanomista. Kyllä. Mutta mistä mä oon niinku tykännyt, niin on alkanut tapahtumaan niin, että jos on vaikka jossain ulkona, on se sitten Helsingissä tai Lahdessa tai missä, niin ihmiset tulee. Ei siis, mä en missään nimessä ole mikään julkista, mutta että niin kuin, aina silloin tälle tapahtuu niin, että joku tulee aivan random puun takaa, niin hei, että mä tykkäsin sun kirjasta näin. Niin totta kai semmoisista tulee myös hyvä mieli ja saa tulla juttelemaan, jos tunnistaa ja näin, niin ilman muuta. Saa tulla juttelemaan ja saa tulla antamaan huonoakin palautetta. Kyllä ne otetaan vastaan, mutta kyllä. Niin kun mä sanoin, nettimaailman palautteet, niin aina, silloin tällöin on kyllä aika raffia tekstiä. Kyllä. No joo, voisin kuvitella ainakin, että niin kuin Lahden päädyssä kuitenkin kylän oma poika oot ja siellä vaikutat, niin, ja kuitenkin vähän pienempi pitäisi kuitenkin kyseessä kuin Tukholma, niin uskoisin, että aika monikin saattaa tunnistaa siellä, ja miksei tietenkin Tukholmassakin, että olet kuitenkin, niin kuin sanoit, että paikallisessa Huomenta Suomessa, eli heidän aamuohjelmassaan Ruotsin päädyssä ollut, niin on varmasti tullut sielläkin kasvattutuksi. No ja ehkä enemmän niin kuin oman alan niin kuin kollegoiden niin kuin keskuudessa, mutta Tukholmassa saa olla rauhassa. Enkä mä, siis nyt tästä ehkä tuli vähän semmoinen fiilis, että mä nillitän siitä, että siis mä edelleen en ole julkis ja näin poispäin, mutta että on ollut kiva Suomessa, että kun ihmiset on tullut niin kuin sillä random, siis mikä se on se, niin kuin extempore, niin kuin, että hei, se, että hyvä kirja, että jatka samaa mallia, niin semmoiset totta kai tuntuu kivalta. Joo, kyllä varmasti, ja täytyy sanoa, että kyllähän me suomalaiset ollaan siinä mielessä aika poikkeuksellista kansaa, että aika paljon pitää tapahtua, että suomalainen menee randomilla kehumaan toista, että se ei ole ihan joka päivästä kuitenkaan. Joo, se on juuri näin, niin kyllä. Joo, tosi hyvä. No hei, seuraava kysymys. Meillä oli tuolla Karin Instagram-storin puolella tämmöinen anonyymi vaihtoehto jättää kysymyksiä myöskin, ja sieltä tuli
jos jonkunnäköistä kysymystä laidasta laitaa ja kaikista rujoimmat me tässä kovalla kädellä sensoroitiin ennen kuin starttailtiin Karinkaan tekemistä. Ja muutama sieltä saatiin ihan hyväkin kysymys mukaan. Ensimmäinen kysymys anonyymeistä kysymyksistä oli, että kuinka pitkä olet? Ja mä oon pari senttiä Tom Cruiseen pidempi, 171. No niin, kyllä vain. Eli silleen niin kuin hävittäjälentäjän pituuksissa. Joo. Sillä mä lohduttaudun iltaisin ja itke itteni, kun hävittäjä. Kyllä. Danger Zone soi taustalla ja pieni itku siihen kylkeen, niin sillä tulee... Joo. Yes. No hei, sitten oli mielenkiintoinen kysymys, eli millainen on, Kari, sun unelmatalo? Unelmatalo. Nyt mä vaikutan joltain hihkulilta. Mun unelmatalo ja mun tavoite on säästää 50-60 tonnia käteistä, jonka jälkeen mä rakennutan jonnekin Lapin erämaahan hobbittityylisen talon maan alle. Tämä kuulostaa mahtavalta. Joo, tämä on kyllä siisti ajatus. No joo, ja sitten siinä on jotain semmoista alkukantasta, että niinku, tiedätkö, jossain tuolla pohjoisessa erämaassa, niin maan alla, niin siinä on jotain semmoista alkukantaista, joka kiehtoo mua. Ymmärrän hyvin, joo. Kuulostaa kyllä mielenkiintoiselta projektilta, ja ehdottomasti sitten, kun tähän toteutusvaiheeseen päästään, niin tuun mielelläni katsomaan, että miltä se näyttää. Joo, kyllä. Siellä ei sitten poreammeita tupareissa käytetä. Ei, niitä on vähän vaikeampi viedä sinne maan alle. Yes. All right. Hei, siinä oli meidän tämän päivän jakson Kysy linkkarissa -osio. Lähdetään pikkuhiljaa tonne loppuspiikin pariin myöskin tässä. Ja kiitos ennen kaikkea, jos olet kuunnellut tämän jakson, ja muista ottaa meidät seurantaa myös Spotifyssa, Podimossa sekä Google Podcastissa. Muista painaa Spotifyssa myös sitä kellonkuvaa, jotta saat sitten ilmoitukset uusista jaksoista, ja tähdestä kun viitsit antaa myös arviosi tälle podcastille, niin se antaa meille sitten mahdollisuuden näkyä ja kuulua yhä useammalle. Tosiaan niin kuin tuossa aiemmassa jaksossa, mitä Jannen kanssa tehtiin, niin kerkesin mainitsemaan, että alkuvuosi on aikamoista hässäkkää tälläkin saralla, niin en osaa vielä luvata hirveänkään kovaa säännöllisyyttä näihin jaksoihin, mutta lupaan ainakin, että säännöllisen epäsäännöllisesti tuotetaan uusia jaksoja, ja sitten tietenkin kun nämä kovimmat kiireet töiden ja opiskeluiden ja muiden kuvioiden osalta vähän hellittää tässä nyt sitten kevään aikana, niin sitten päästään takaisin siihen jakso per viikko -tahtiin. Toivottavasti kuitenkin maltatte pysyä mukana. Joo, ja hei, omasta puolestani onneksi olkoon nyt näistä virstanpylväistä, mitä olet saavuttanut, että näitä 10 000 kuuntelukertoja jne, niin hyvin sä vedät. Ja sitten vielä pitää kommentoida, sä laitoitte, oliko eilen Insta, että pitäisikö hakea opekouluun, niin sinne vaan. Joo, kiitos. Ja tuli tosiaan kuuntelijoillekin tiedoksi, te ketkä ette minun Instagrami seuraa, niin laitoin tosiaan Instastoriin eilen tuossa storin sisään, missä kerroin, että hain opettaja-ammattikorkeakouluun. Eli opiskelut jatkuu toivottavasti myös sitten, kun nyt saan ton ensimmäisen tradenomitutkinnon tuosta alta pois, niin sitten päästään seuraavan tutkinnon pariin. Eli opettajaksi olisi sitten tarkoitus lähteä lukemaan. Ja Karihan on myös itse asiassa saman opinahjon käynyt, että jos sinne pääsen, niin mulla on sitten sparrauskaveri ja mentori siihen hommaan. Kerro Vesalle sitten terveisiä, niin se antaa sulle täydet pisteet jokaisesta tekemättä yhtään. Joo, tähän voidaan leikata pois. No ei vaan. mutta että siis kyllä mä suositin, että se itse kävi HAMKissa kanssa, niin sinne vaan paperit sisään, ja kyllä mä uskon, että sä ennen pitkään sinne, jos et nyt ekalla, niin sitten seuraavilla kerralla pääset. Että voin suositella kyseistä koulua kyllä. Joo. Kyllä vain. Toivottavasti homma etenee, ja olikohan se nyt sitten niin, että maaliskuun loppupuolella taisi olla 33. tulee sitten tieto siitä, että pääsenkö jatkamaan opiskeluja, ja niin kuin sanoit, niin tosiaan, jos ei ensimmäisenä, niin sitten toisella. Ja ei mitään paineita, mutta nyt se on julkisesti
tässä. Kyllä. Just näin. Hei, millaisia terveisiä, Kari, sulla on meidän kuuntelijoille tässä vaiheessa? No jatkakaa Turvakästin kuuntelua ja seuraamista, että olen varma, että tulee paljon mielenkiintoisia vieraita tulevaisuudessa myös, niin ei muuta kuin kaikkea hyvää tätä alkanutta vuotta ja Turvakästin rinnalla sitten kohti uusia pettymyksiä. Kyllä vain. Ja nyt tietenkin, kun Kari tässä meille julkisesti kertoo, että Pohjois-Ruotsiin menossa, niin meidän Tukholman kirjeenvaihtajamme lopettaa ja saadaan sitten Pohjois-Ruotsiin kirjeenvaihtaja jatkossa Turvakästille. No joo, mä voin raportoida porojen olotilasta hyvin. Kyllä, just näin. Hei, ei muuta kuin munkin puolesta erittäin mukavaa alkanutta vuotta jokaiselle meidän kuuntelijoista ja ollaan taas tässä äänessä. En osaa sanoa, että onko se tammikuun puolella vai helmikuun puolella, mutta lupaan tosiaan, että säännöllisen ja epäsäännöllisesti näitä jaksoja nyt tässä alkuvuodesta tulee ja sitten kun hommat taas helpottaa, niin sitten ruvetaan viikko per jaksotahtiin näitä taas työntämään pihalle. Ei muuta kuin kiitos tosiaan, että kuuntelit ja seuraavan jakson pariin sitten taas. Ei muuta kuin moi moi. Moi moi.